Tämä on niin coolia, kun nyt meillä on nämä telineet, niin tuntuu jotenkin ihan erilaiselta nytte. Eri tunnelma. Kyllä, mutta nyt mä pelkään, mä kosken johonkin näihin juttuihin, koska jos pikkasenkin koskee johonkin, niin sit se ottaa sen tuohon mikrofoniin, Joo. joten pitää olla erittäin varovainen. Jep, ja mulla on vielä tosi yleensä tapana niinku räplätä koko ajan jotain kädessä niinku pompulaa tai ihan sama jotain. Anyway, tänään vieraana on kuka? Arati, jälleen kerran. Me ei Eli moikattu, hei. ei tarvi. No kun yleensä sä aina aloitat nää Niin, silleen. no hei, no mä voin nyt sanoa. Tervetuloa kuuntelemaan Desillinen podcastia. Mä oon Elisa ja tässä mun vieressä on mun pikkusisko Arati. Ja Hei. tänään meidän aiheena on, mikä tää voisi olla? Siis YouTubessa oli sellainen trendi jossain kohtaa kuin Draw My Life, missä ihmiset niinku piirsi jollekin taululle niiden elämän ja samalla niinku kertoi niiden elämästä. Joo. Niin, tää on nyt podcast-versio, eli siis sellainen elämänkertajakso. Joo. Ja mä haluaisin niinku enemmänkin keskittyä nyt lapsuuteen, sillä mä oon vasta 24-vuotias, mun elämässä ei ole tapahtunut kovinkaan paljon. Paraskin sanoa, mä oon vasta 18, eikä munkaan elämässä ole Niin, tapahtunut sun oikein elämässä on mitään. tapahtunut vähemmän. Niin puhutaan enemmänkin lapsuudesta. Joo, ehkä Ja silleen, että millaista on olla kasvaa desiperheessä ja tälleen. En mä tiedä, niin. onkohan meillä yhtään sellaista jaksoa, missä me ei sanota desisanaa? Mutta En mä toisaalta, tiedä. tiedätkö, kun tämä podcastinkin nimi on Desillinen, Niin, niin se tämä sille, koko että idea... tervetuloa Desillisen podcastin pariin. Ja tämän koko podcastin idea oli se, että kertoo niin kuin nepalilaisesta kulttuurista ja intialaisesta, niin kuin ylipäätään Joo. desikulttuurista. Mutta eikö jotkut sun jaksot on kuitenkin käsitellyt vähän tämmöistä niinku laajempaa niinku Mitä? asiayhteyttä? Esimerkiksi niinku joku rahajakso tai joku tämmöinen. Joo. Niin ne ei ollut niin tällaisia desipainotteisia välttämättä. Kyllä. Mutta jokaisessa jaksossa ehkä käy kuitenkin ilmi, kun mä selitän jotain juttua, niin sitten siinä on, no, koska mulla on aasialaiset vanhemmat, niin se on, niin tämä juttu on tästä, blablabla. Joo. Eli siis, mistä me aloitetaan? Mä oon siis syntynyt maaliskuussa 96, niin voitaisiin aloittaa vähän ennen sitä. Eli meidän vanhemmat molemmat on syntynyt Nepalissa, ja me kaikki kolme sisarusta ollaan synnytty Suomessa. Joo. Ja ennen kuin mä synnyin silloin maaliskuussa 96, niin vuosi aikaisemmin äiti tuli Suomeen. Joo. Ja sitä ennen vuosi aikaisemmin, eli vuonna 94, äiti ja iskä meni naimisiin. Ja niillä oli järjestetty avioliitto, mikä on tosi yleistä. Joo, varsinkin siihen aikaan oli tosi Ja yleistä. nyt se on ehkä vähän vähentynyt. Nyt on niinku love marriage, Joo. mikä on siis normaali, sellainen parisuhde tai Joo. sellainen. Siis ootko sä nähnyt sen yhden Netflix-sarjan? Ei, siis eikö sä näyttänyt sitä vähän se, ja sit sä halusit, että me katsotaan yhdessä. Tai siis sä yritit jotenkin suositella sitä mulle, ja mä olisin, että katsotaan yhdessä sitä tai jotain. Joo. Siis Netflixiin on tullut sellainen sarja kuin Intialaisia naimakauppoja, vai mikäköhän se oli? Se oli niinku Indian matchmaking, mun mielestä englanniksi. Siis se vaikutti tosi mielenkiintoiselta, mä katsoin jotain yhtä pätkää vaan siitä, sä näytit. Niin, mä haluaisin kyllä katsoa. Mä oon nyt unohtanut kokonaan sen niinku. Me ollaan Tapsan kanssa katsottu jotain 3 jaksoa. Siis se on sellainen reality-sarja, missä on Sima Onti, joka on niinku matchmaker. Ja sitten siinä on niinku, no eri-ikäisiä sinkkuja henkilöitä. Ne on niinku parikymppisiä ja tyyli vanhin on 35-vuotias. Joo. Ja sitten tämä Sima Onti tekee niinku, matchmakingi, miten mä selitän, Se eli niinku siis parittaa. niin Joo. parittaa. Et eka se haastattelee, koska desikulttuurissa on tosi tärkeää niinku, parisuhteessa myös vanhemmat, niinku Joo. koko perhe, niin sitten siinä on tosi usein, että kaikki niinku, perheen jäsenet tapaa toisen perheen, niinku, tiedätkö, Niin, sillä se ei ole pelkkä avioliitto kahden ihmisen välillä, vaan siinä on silleen, että kaksi perhettä yhdistyy, niin se nainen, se Sima, täti, joo, Andi, Sima, täti, katsoo, että ne perheet jotenkin Joo, siinä matchaa. oli sillä, että siinä niinku horoskoopit piti matchata, sitten kaikki toiveet ulkonäöstä. Siinä on tosi usein sillä, että joo, halutaan niinku pitkä, vaalea tyttö, pitää olla tällainen. Ja Ja to... koulutusta ja tällä Joo, kaikkea. siinä oli yksi, siinä aika heti alussa, yli 4 minuutin sisällä, yksi
nainen, jota se, siis se nainen haluaa, että sen poika menee naimisiin, niin sitten se oli sillä, joo, tämä yksi tyttö oli tosi hyvä, mutta tota, se oli niinku tosi hyvin koulutettu ja bla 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 bla. Koulutettu kuulosti ihan siltä, että mä puhuisin koirasta. Joo, mutta niin. Kouluttautunut oli tosi hyvin, mutta se oli lyhyt, että se oli vaan 160 senttiä. Mä oon siis 160 senttiä. Ja siis mä tiedän, mä oon lyhyt, mutta siis, sit se halusi, niinku, että on vähintään 170 senttiä tai jotain tollaista. Okei. Että ei niinku haluta lyhyitä ihmisiä eikä tummia, vaan halutaan vaaleita ja tollain. Pitkiä. Mut joo, suosittelen katsoa. Mä itekään en oo kattonut kokonaan. Ja jotenkin siinä on niin sellaisia jotenkin välillä mun pää niinku mä saan niinku raivokohtauksia niinku siitä mitä ne puhuu siinä, kun just se, kun siinä on niin paljon sellaisia ulkonäöllisiä juttuja mihin ne keskittyy. Joo. Jotenkin häiritsee ihan suunnattomasti. Okei, munkin täytyy nyt katsoa tuo, koska mä en itse siis kattanut tota, niin olisi varmaan ihan kiinnostavaa. Vois katsoa jonkun Freddin kaaton. Joo, suosittelen. Mut joo, takaisin aiheeseen, niin yleistä on Nepalissa ja muualla tuolla päin maailmaa, että on järjestetty avioliitto. Ja ai niin, siinä sarjassa se simaonti on sillä, että me ei sanota arrange marriage, että me sanotaan vaan marriage, ja sitten jos se on love marriage, niin sitten me sanotaan love marriage. Joo, et se on niin normaali, että sä et sano niinku, että järjestetty avioliitto, vaan sä sanot avioliitto. Joo, se on avioliitto ja sitten on love marriage. Joo. Eli siis ennen kuin mä synnyin, niin 2 vuotta aikaisemmin mun vanhemmat meni naimisiin, ja niillä on aika suuri ikäero. Niillähän on 10 vuotta. Joo. Ikäeroa. Eikö se ole mun mielestä 8? Eikö 10? 10 vuotta on ikäeroa. Ja mun äiti meni alaikäisenä naimisiin. Joka siis normaali, ihan joo, normaalia. Joo, erittäin normaalia Nepalissa. Ei kyllä enää nykypäivänä. Kyllä riippuu ihan varmaan niin kuin missä asut sä jossain pienessä kylässä ja... Ja kuinka varakas sun perhe on. Niin, ja mitä kastia saat ja kaikkea tollasta, koska nykyään niin kuin meidän niin kuin sukulaisten keskuudessa on normaali, että menee vaikka 22-26-vuotiaat, sitten pojat menee niin kuin 24-30-vuotiaana. Joo. Riippuu ihan sillä lailla, asut sä ulkomailla, se vaikuttaa paljon. Esimerkiksi niin kuin tässä meidän Suomessa asuvista sukulaisista menee ehkä vähän myöhemmin. Joo, verrattuna mieltä sitten, niin kuin jos asuu Nepalissa, ja miten sun koulujutut menee, niin mitä sä... Että onko sulla koulu kesken. Yleensä se sellainen perusjuttu on se, että sä oot lukiossa, sit sä meet johonkin college-juttuun, joo, mitä Nepalissa... Johonkin yliopistoon tai tämmöiseen jatkuu. Ei, mun mielestä ne ei ole ne yliopistoinen, mihin meidänkin sukulaiset on mennyt. Nepalissa asuvat sukulaiset. En mä tiedä, ihan sama. En mäkään tiedä. Lukion jälkeen jatkokouluttautuu, ja sitten kun ne valmistuu, niin sit on niinku aika mennä naimisiin. Joo. Ja meidän esimerkiksi tosi moni pikkuserkku on tehnyt just tolleen. Eli normaalia on mennä erittäin nuoren naimisiin, ainakin silloin... Hei, tiesit sä, että meidän äidin isoisä, sehän meni naimisiin joskus 12-vuotiaana. Siis mä oon kanssa kuullut jotain juttua. Eikö se ole se siis, joka on nyt 90 jotain? 97-vuotias. Lähes 100-vuotias, joo. Joo. Siis... joo, niin mäkin oon kuullut, että se meni tosi nuoren naimisiin. Silloin, kun mä olin teini-ikäinen ja me oltiin Nepalissa, vai oliko mä nuorempi, niin sit... äidin isoäiti, joka on nyt kuollut, mä en tiedä kuulitteko se ton pahalun äänen, se on tuossa nukkumassa vieressä, niin se selitti mulle joskus, että silloin kun se meni joskus 12-vuotiaana naimisiin meidän iso-iso-isän kanssa, niin sit niillä oli tapana niin kuin leikkiä iso-iso-isän veljen ja sen vaimon kanssa piilosta. Tai jotain tollaista. Koska ne oli 12-13-vuotiaita, niin nehän on vielä lapsia, niin sitten ne vaan leikki, ja sitten anoppi kuulemma aina suuttu. Okei. Okay. Tuo kuulostaa, mutta siis toi on niinku 80 se... vuotta sitten melkein. Vähän... Niin. Niin, että kyllähän tuosta on aikaa, että ei kyllä enää tuommoista. Niin. Joo, ja kyllähän Suomessakin varmaan aikaisemmin ollaan menty huomattavasti nuorempana. Niin, esimerkiksi 16-vuotiaana on ollut ihan normaalia, niin kuin monta vuotta sitten. Mut nyt pikkuhiljaa se on vaan mennyt myöhemmäksi ja myöhemmäksi just sen takia, koska ihmiset haluaa niin kuin kouluttautua ja työkokemusta. Toi kouluttautuminen on varmaan tosi iso osa siitä. Että... Ja se on tosi hyvä juttu. Joo, koska niin kuin mä uskon kanssa, että sit monta vuotta sitten ennen kuin Suomessa tämä kouluttautuminen oli niin kuin tärkeää, niin
silloin kans naiset meni tosi nuorena naimisiin. Ja, ja Nepali niinku tulee vähän perässä tässä, koska Nepali ei niin tämmönen kehittynyt maa. Ja musta tuntuu, että Nepal on vähän niinku vähintään 50 vuotta jäljessä kaikesta. Joo, mustakin tuntuu vähän sit, niinku tälleen koulutuksen ja tämmösen niinku taloudellisen kehityksen kannalta, vai miten nyt sanois sen. Jep. Ja niin musta tuntuu, että ennen niinku siellä Nepalissa just ehkä ajateltiin naisia ja tyttöjä just sillä, että ne on niinku, että ne tekee lapsia on kotona ja tekee ruokaa ja tällä, ja sitten miehet menee töihin tällä, mutta nyt se on ehkä tasa-arvo. Se on silleen hitaasti niin kuin kehittyy koko ajan. Mm. Mä haluaisin nähdä, miltä Nepal, tai miltä maailma näyttää vaikka 200 vuoden päästä, että onko niin kuin, millainen on tasa-arvoisuus, onko kehitysmaita enää, ehkä kaikki maat niin kuin, ei ole enää kehitysmaita, tai en mä tiedä. Niin. Eikö Nepal lasketa kehitysmaaksi? Joo, se on yksi niin kuin suurimmista kehitysmaista. Yeah. Eli okei, hei, mulla on nyt ihan eksitty aiheesta. Hei, mun mielestä tämä on mielenkiintoinen aihe. Joo, kuitenkin. Niin on, tästä tulee juttu. Mut siis, vanhemmat meni naimisiin 97, eikö siis 94. 94, vanhemmat meni naimisiin 94. Sitten vuosi myöhemmin 95 äiti tuli Suomeen. Joo. Ja iskä, sä tiedät enemmän iskästä. Mitä? Joo, no en mä tiedä mä niin paljon. Mä en tiesi, minä vuonna iskä on ollut, mutta iskä niinku oli ollut niinku 5-6 vuotta sitä ennen jo Suomessa. Se tuli 80-luvulla Suomeen, niin musta tuntui 80-luvun loppupuolella. Mä annoin sulle eilen kotitehtäväksi kysyä iskältä, että minä vuonna se tulisi. Joo, no sä et muistuttanut mua siitä. Mä menin eilen myöhään kotiin, koska mä olin täällä kattomassa pahalleen. Mä just nimenomaan luulin, että koska sä menit niin myöhään, että sä muistat meidän keskustelua, jota me käytiin. Ei, se kesti ehkä minuutin se keskustelu. Kyllä siellä iskalt sit jotain. Mä olin silleen, en mä tiedä, miten mun kuuluu kysyä iskalta. Mä sanoin sulle, että kysyt, minä vuonna se on tullut Suomeen. Anyway, se tuli sitten 80-luvulla. Ja se tuli tänne sen takia, koska sen serkku kutsui sen tänne niin kuin ravintola-alalle. Et sitä ennen iskä nuorena muutti Intiaa opiskelemaan, vai mitä se... En mä tiedä, muuttiko se, mutta niin, kai se muutti, se opiskeli jossain... Kyllä se muutti Intiaan, niin kuin opiskelee. Joo, no se muutti, se opiskeli jossain yliopistossa ja siitä... Mä en edes tiedä nyt tota. Mä kelasin, että se opiskeli jotain ravintola-alaa, koska se on tosi yleistä, että mennään Nepalista Intiaan ja niin kuin on ravintola-alalla tai jotain. Joo, no iskä opiskeli yhteiskuntatieteitä tämmösiä. Mä en osaa kuvitella. Niin, en mäkään. Mä sain tietää tästä vasta niin kuin... joku kuukausi sitten ehkä, kun mä kyselin vähän iskältä sen nuoruudesta. Koska vanhemmat ei kauheasti kerro niiden nuoruudesta. No ei, niin ne vaan kertoo aina, ne rakee vaan silloin, kun on jotain. Itse niin kuin ei opiskele jotain, sinne on silleen, mä asuin pienessä kylässä. Mä sanoin jo viime jaksossa tämän story, että asuin pienessä kylässä ja käveli pitkän matkan kouluun tai jotain tuollaista. Just tuollainen perus. Mutta ei ne muuten mun mielestä. Hei, äiti on ennen kuin se meni naimisiin, se oli jossain ompelemassa vaatteet. Joo, siis me vai oliko se hiusten? Mä joskus on mun mielestä kysynyt, että mikä äititestä olisi tullut, jos se olisi niinku muuttanut Suomeen, että se olisi asunut Nepalissa. Niin sitten oli silleen, että joo, siitä olisi varmaan tullut joku tämmöinen kauneeksi hoitella tätityyli. Joo. Mä saan kyllä sinänsä kuvitella. Joo, kun mun mielestä se on tosi normaalia, että yleensä naiset on joko tämmöisiä pitää jotain pikkukojuja ja myy jotain, tai sitten olisi tämmöisessä kauneissa hoitolaliikkeissä tai tämmöisissä. Ompelimo. Joo, ompelimo. Tuollahan on niinku tosi suosittu nämä kaikki ompelimomestat, koska yleensä vaatteet, niinku, varsinkin juhlavaatteita, jos sä haluat hankkia sellaisen, niin yleensä sä menet kangaskauppaa ostaa kankaa, ja sitten sä viet ompelimoon, ja sitten kerrot, minkä mallisen sä haluat siitä vaatteesta. Joo, ja sitten siinä ottaa kaikki mitä te tälleen. Niin tää on ihan niinku, että tullaan 50 vuotta perässä. Jep. Eihän Suomessa enää ompelimot. Tai kyllä niitä on. On niitä. Hei, mä just vähän aikaa sitten mun mielestä menin viemään ompelimoon jonkun jutun, mä en enää muista. Eikö mä menin korjauttaa mun ompelukoneen? Vähän eri asia. No niin on. Mut siis nykyään ei ole niin tapana tollaista, koska nykyään niinku tämmönen pikamuoti ja tämmöinen on saanut paljon niinku valtaa. Ja niinku yleensä vaatteet, kun menee johonkin liikkeeseen, niin vaatteet on montaa eri kokoa. Ja sit siinä on paljon valinnanvaraa. Jep. Mut kun Nepalissa ei oikein ole semmoista niinku... Ei, ne on niinku, joo. Mä en koskaan ostaisi Nepalista niinku tollasia... Katukkojusta. Tai niinku tällaisia vaatteita, mitä meillä on päällä, niin mä en koskaan ostaisi, vaan mä mieluummin just
ehkä ostaisin just näitä juhlavaatteita, teettelisin. Joo. En mä ainakaan itse törmännyt niin kuin esim. Täällä Helsingissä semmoisiin niin kuin kangaskauppoihin, silleen, että voi ostaa jotakin... Niin, hei, toi, mikä se kauppa on se? Eurokangas. Joo. Se on aina kangaskauppa. Joo, eurokangas. Ja sit Chinellistä saa sellaisia pieniä tilkkuja askartelua varten. Ehkä niitä on. Kyllä niitä varmasti on, jos etsimällä etsii, mutta niitä ei samalla tavalla niin kuin joka kulmassa, mitä Nepalissa on. Mm. Koska Nepalissa niitä on niin kuin kaikkialla. Jep. Elikäs, anyway, takaisin aiheeseen. Miksi meille käy tällainen, me vaan selitään ihan random juttuja. Eli, niin, eli iskä tuli sitten 80-luvulla, ja täällä oli silloin ihan muutama nepalilainen vaan. Nythän täällä on ihan monta sataa, musta tuntuu, tai en tiedä monta sataa, mutta ihan sikana. Mä olin sanomassa niinku 1000. Onkohan 1000? En mä tiedä. On oikeesti. No kaikki ei enää mene sukua, että ne voi olla niinku niin jotain opiskelijoita. Joo, koska tullut. Ennen oli, silloin kun mä olin pieni, niin kaikki oli sukulaisia, ja meitä oli varmaan vaan 50. Joo. Mutta meillä... nykyään niin meidän Volt-kuskitkin on nepalilaisia, joten... siis tosi usein mulla tulee... Siis yleensä ne on itse asiassa Foodoraltoissa eikä Voltilla. Joo, niin Foodoralt. Eilen mä tilasin sellaisen pokeballin, niin sitten se kuski oli ilmeisesti nepalilainen. Kun mä avasin oven, mä katoin heti, että toi näyttää niin nepalilaiselta, että se on vähintään intialainen tai sitten se on nepalilainen. Joo. Sitten sä menit ulos. Joo, mä olin mielessä, mä haluankaan ulos. Mä mentin yhdessä hissiin ja mentiin alas. Mä olin silleen palulle, että istu, palu, istu. Sitten kun me lähtiin ulos, niin sit se oli silleen, että se kysyi multa englanniksi, että oon mä intia tai nepalilainen. Sitten mä olin silleen, että joo, mä oon nepalilainen. Sitten se alkoi puhua mulle nepalia siis yhtäkkiä. Että, joo, no, mäkin. Sitten se oli silleen, mistä päin nepalia sä oot? Sitten mä vaan silleen, mitä? Mitä? Että mä oon syntynyt täällä. Niin, toihan on tosi yleistä, että kysyy, mistä päin Nepali sä oot. Mutta koska sä oot syntynyt täällä, niin sit sä et sinänsä voi sanoa, mistä päin Nepali sä oot. Jep, mutta mäkin varmaan kysyn, jos mä muuttaisin toiseen maahan, niin mä näkisin suomalaisen. Niin, mä oon silleen, mistä päin Suomeen sä oot? Mä en tiedä, kysyisikö mä sitä. No kai se nyt olisi silleen ihan hauska, en Jep. tiedä. Okei, sitten niin, iskä tuli tänne. Sitten se oli suomalaisessa ravintolassa töissä, tiesitkö se? Joo. Joo. Sitten se oli intialaisellakin, tai en mä ihan varma. Mä tiedän, että äiti on työskennellyt pizzeriassa. Mitä? Oikeasti? Sen takia se osaa tehdä niin hyvin niitä pizzapohjia, ja iskäkin osaa. Joo. Ne osaa tehdä tosi hyvin pizzaa. Ei ihme, että me tehdään aika usein pizzaa. Kotona, niin kuin, että pohjasta myöten. Koska mun kaveri tykkää siitä. Mä en tiedä. Siis onko se ollut jossain kotipizzassa vai joku random kebab? Se on siinä... mä en oikein tiedä. Siis se on ollut niinku tämmönen joku ulkomaalainen pizzeria. Mutta se oli siinä Pasilassa. Siinä oli sille Lidlin yläpuolella jossain mun mielestä. Aa, okei. Okay. Mielenkiintoista. Tässä oppii uusia asioita vanhemmin. Eikö sä tiennyt siis? Mä oon ehkä kuullut ton joskus pienempänä, mutta en mä muista tollasta ollenkaan. Okei, koska sen aina huomaa, kun äiti tekee jotain pizzapohjaa tai iskakin tekee. Niin ne tekee ne silleen ihan niin kuin kunnon professionalit. Joo. Sitten sitten mun vanhemmat avas ravintolaan. Meidän vanhemmat. Anteeksi, meidän vanhemmat avas ravintolaan 98. Eli 2 vuotta sen jälkeen, kun mä synnyin. Niin sitä ennen ne oli sitten jossain muissa ravintoloissa töissä. Ja missä te asuitte? Okei. Mä selitän, missä me asuttiin. Mutta sitä ennen, äiti siis, ennen kuin mä synnyin, niin äiti meni opiskelemaan suomen kieltä, mutta sitten kun se tuli raskaaksi, ja se varmaan myös jatkoi opiskelemista, mutta sitten kun mä synnyin, niin sitten sen piti lopettaa se, niin se ei ole koskaan käynyt niin kuin suomen kielen opiskeluun loppuun. Että tiesit sä ton? Eikö se käynyt jonkun kurssin sitten loppuun, kun sehän tuli kansalaiseksi? Joo, se hankki Suomen kansalaisuuden tai suomalaisen passin silloin, kun mä olin yläasteella, niin silloin se mun mielestä taisi käydä jonkun kurssin jotain. Koska mä muistan silleen, että se kävi tyyliin sen kielikurssi, siis vaikka se osasi suomea, niin se kuitenkin piti käydä se loppuun se opiskelu, että se saa niinku tyylipassin tai jotain Suomen kansalaisuuden. Sehän opiskeli silloin, kun mä olin just yläasteella, se halusi opiskella ruotsiin, niin sitten se kävi ruotsin. Joo, niin mä olin just tulossa sanomassa että äiti on opiskellut jopa ruotsiin. Niin mutta en mä tiedä, osaako siitä. No kyllä se osaa sanoa vaan heitetty ja sitten jotain tämmöistä tosi surkeasti kyllä. Sitten se halusi opiskella myös venäjää, koska on ollut paljon venäläisiä asiakkaita, niin sen takia se on sellainen... Joo, ravintolassa. Ja sitten se on opiskellut kans hankkinut jostain suomalaisesta kirjakaupasta jonkun tämmöisen Kiinan
kielenkirjan, koska yksi kesä niillä oli silleen, että oli tehnyt jonkun sopimuksen jonkun tämmöisen kiinalaisen turistiryhmän kanssa, että sinne tuli joka päivä lounasta syömään sinne ravintolaan. Niin sitten se opetteli, että kuumaa vettä ja tuolla ruokaa kauheasti. Toi on kyllä tosi kiva, että on niin kuin halunnut panostaa tolleen. Joo, niin äiti osasi. Silloin kun mä synnyin, niin me asuttiin Herttoniemessä, sellaisessa tosi, tosi pienessä kämpässä. Oliko se yksiö? Joo, oli yksi. Ja siis se oli varmaan meidän makuuhuoneen kokoinen kokonaisuudessa. Yeah. Mä muistan, kun äiti sanoi mulle, että mä kuulemma tosi usein itkin, koska tiedätkö, kun äiti kokkasi ruokaa, niin sit se teki jotain tulista ruokaa, niin sit siitähän lähtee sellainen haju koko kämppään. Ja koska kämppä oli niin pieni, niin sit se levisi. Yeah. Ja sit se niin kuin satutti muuta. En mä tiedä jotain. Okei. Okay. En mä muista, mitä se selitti. Niin sitten mä kuulemma itkin tosi usein. Mutta mä asuin siis siinä kämpässä vaan kuukauden verran. Okei. Okay. Ja sitten me muutettiin Jakomäkeen. Ja siellä meillä oli niinku sellainen kämppä, missä oli 2 makuuhuonetta. Ja kun mä olin niinku noin kuukauden tai 2 kuukauden ikäinen, niin mun täti muutti silloin Suomeen. Eli mun iskellä on pikkusisko, joka oli naimisissa. Ja se oli just synnyttänyt aikaisemmin mun serkun. Ja mun serkku Wilson, se on mua kuukauden vanhempi, niin Wilson, setä ja täti muutti Suomeen, ja ne asuu meillä. Tai mä tiedän, oliko se teillä vai niinku se oli teidän yhteinen kämppä? En mä oikein tiedä. Että niinku samassa talossa asui 2 perhettä. Että me oltiin niinku kämpiksi. Joo. Älä kysy tuollaisia kysymyksiä. Mutta toi kuulostaa niin kiva, että mä oon kuullut aina kivoja tarinoita siitä, että niinku se oli ihanaa aika. Että käytännössä on 2 lasta ja 4 vanhempaa. Että esim. Saattoi olla, että niinku 3 vanhemmista oli töissä ja sitten 1 katto 2 lasta. Yeah. Niin se toimii tolleen tosi hyvin. Niinku, että äiti saattoi katsoa sua ja Wilsonia. Joo, yeah, sitten tädit ja sedät. Täti. Täti. Yeah. Yeah. Niistä muut töissä. Oli töissä. Joo. Yeah. Ja siis mun se setä opiskeli sitten Aalto-yliopistolla. Mitä se opiskeli? En mä tiedä. Mä luulin, että se oli vaan töissä täällä, en mä tiedä, että se opiskeli jotain. Mun mielestä se opiskeli. Mutta se osaa kyllä tosi hyvin suomea, osas. Koska... Se opiskeli englanniksi. Okei, mutta siis silloin joskus, kun me käytiin niiden luona niin siis ne... Haluatko jatkaa tämän tarinan? Okei. No sitten kun mä olin about 3 vuoden ikäinen, niin ne muutti Kanadaan, Vancouverin, koska mun setä sai opiskelupaikan sieltä. Joo, niin sitten kun me joskus ollaan käytykin vierailemassa niiden luona joku, milloinkohan 2010 aikoihin käytiin, 2012 käytiin siellä, niin mä muistan, että meidän setä osasi niinku suomea suht hyvin. Se osasi ainakin kirosanat. niin osasi semi hyvin vielä, niin kun, että se osasi sanoa jotenkin sanoja. Ja Wilsonkin osasi jotain. Esimerkiksi ties mikä on nakki. Wow. Joo. Siis joo, mun mielestä Wilson osaa muutaman sanan, koska se on kuitenkin ollut 3 vuotta, niin, kun vuotta. Se on lähtenyt täältä. Kela kuin mielenkiintoista, kun se on sillai syntynyt Nepalissa, mutta asunut vaan siellä muutaman kuukauden. Sitten se on niin kuin viettänyt lapsuuden, tai pienen osan lapsuudessa, niin kuin Suomessa, ja sitten se on muuttanut Kanadaa. Jep. Jotenkin tosi niin kuin monimutkaisen kuulosta. Joo. Eli me kaikki, monta ihmistä, meitä oli 6 ihmistä, asuttiin kolmiossa Jakomäessä, ja sitten tosiaan vanhemmilla oli oma ravintola, niin sitten mun mielestä noi kaikki oli kans siellä töissä. Ja sitten kun mun serkut muutti pois tonne Kanadaan, niin meidän elämä meni sellaiseksi, että mä olin tosi paljon niin kuin päiväkodissa, ne vei niin kuin aikaisin aamulla mut päiväkotiin ja sitten haki myöhään. Ja sitten sen jälkeen tosi usein me mentiin sitten ravintolaan. Ja mä olin siellä, vanhemmat oli töissä siellä ja mä olin siellä takapihalla hengailemassa pullujen kanssa. Siis se takapiha oli sellainen, että siellä ei oikeastaan ollut mitään. Et se oli asfalttia ja sitten siinä oli yli 1 parkkipaikka tai jotain tollaista. Se oli sellainen sisäpiha. Niin se oli tosi tylsää. Ja tosi usein mä olin sitten joko ulkona tai sitten sisällä keittiössä. Ja mä oon aika varma, että toi on laitonta, että on lapsi, tiedätkö, tolleen. Niin, en mä tiedä. Mä oon kuullut kans tarinoita siitä. Ei tarinoita, mutta äiti aina sanoi, että joo, että Elisa oli tosi kiltti lapsena. Että se oli niinku sattunut monta tuntia niinku siellä keittiön kulmassa, siellä penkillä vaan istuen. Joo, mä olin ihan siellä takana, koska siinä oli just sillä, että oli niinku ravintola,
sitten kassa, sitten siitä alkoi keittiö, sitten siellä ihan takana perällä oli niinku ovi, niin sitten mä olin siinä oven vieressä. Joo, niin äiti on kertonut, että Elisa vaan tuijotti, kun ne kokit teki vaan hommia siinä ja istui niinku kuulemma kiltisti siinä penkillä. Mä olin siis erittäin ujo pienenä. Musta tuli epäujo vasta yläasteella. Et sitä ennen mä olin tosi ujo ja hiljainen. Varsinkin niinku päiväkoti-ikäisenä mä olin tosi, tosi, tosi ujo. Ja meidän ravintolassa oli siis töissä sukulaisia, niin sit siellä oli esim. Mun enot, vai eno, montakohan eno, no joo, ainakin yksi niistä enoista, ja muita niinku setiä oli töissä, niin ne oli sillä lailla mulle tuttuja. Ja mä aina istuin tyyliin jauhosäkkien päällä, koska jauhosäkithän ne haettiin tota tukusta, niin ne oli jotain 20 kiloisia sellaisia tosi isoja, niin sitten siinä takana oli sellaisia jauhosakkikasoja, niin mä istuin kasan päällä, ja sitten kiltisti ootin, että vanhempien työpäivä loppuu, ja sitten mä söin ruokaakin siellä, ja sitten myös tota, välillä mä olin ulkona, en varmaan talvisin, niin. Ja sitten meillä oli silloin sellainen valkoinen pakettiauto, niin mä välillä saatoin olla siellä pakettiautossa siellä eessä istumassa, ja mähän kerroin edellisessä jaksossa sen, että mä muistan tämän niin hyvin, mä kerran painoin jonkun napin, mä en tiedä miksi mä painoin jonkun napin, niin sit siihen tuli sellainen ääni, sellainen tyyt tyyt, ja sit mä olin ihan kauhissa, että mitä mä tein. Ja oikeesti mä aina leikin pullujen kanssa, kun ei siellä ollut kukaan leikkimässä, ei siellä ollut muita ihmisiä, koska se oli sisäpiha. Ja. Niin sit mä vaan olin aina yksin, sit mulla oli just jotain suppareita. No, superpalloja, tiedätkö? Aa, super. Mä olin silleen, mitä suppareita, niinku suplauta uimareita. Joo, joo, superpalloja, joo, ne pomppi tosi paljon. Joo, ja sitten mä tosi usein menin vanhempien kanssa tukkuun, koska niiden piti ostaa ruokaa. Aa, joo, mulki oli silleen. Nykyäänhän ne tilaa koti ravintolakuljetuksen. Joo. Että ne ei välttämättä ite mee. Niin, ei. Ne tulee tukkutilauksen semmoisella kuormalla. Mut siihen aikaa. Siis ne on vasta varmaan 5 vuotta tehnyt tolleen, tai vasta 10 vuotta. 10 vuotta kuulostaa tosi paljon, mutta mun mielestä se on. Joo, suunnilleen 10 vuotta sitten on alkanut tilaa ehkä niitä tukkutilauksia. Et sitä ennen ne on aina sitten, me tyyliin päivittäin mentiin Heinolan tukkuun. Ja se oli mun mielestä tosi kiva oikeastaan. Koska joo, mäkin tykkäsin siitä, koska se oli sellainen jättikärry. Sitten sä pääsit istua siihen. Joo, ja sitten sit se kauppa vaan muutenkin on tosi iso. Joo, jättimäen tukkukauppa kuitenkin. Niin se oli hauska. Mutta toi on niinku kans kuullut mun lapsuuteen kanssa silleen, että ollaan menty tukkuun vanhempien kanssa. Okei. Mutta ei ehkä niin usein kuin mitä joo, koska me oltiin yli joka päivä. Ja sitten meillä oli aina monta kärryä, koska oli just piti ostaa jauhosäkkejä, sipulisäkkejä ja kaikkea. Yeah. Ja sitten siellä tukussa oli aina sellainen osasto, missä oli vähän leluja ja leffoja. Niin sitten me ostettiin tosi usein mulle joku VHS-leffa. Oikeasti. Ja kaikki nämä nyt nykyään lapsuuden leffat, mitkä on mun suosikkeja, niin johtuu ihan siitä, että me ostettiin ne tukusta. Esim. Joku Lilo ja Stitch, me ostettiin VHS-nä ja mitä muita näitä on, Monsterit Oy ja kaikkea tollasta, niin ne on hankittu sieltä Heinolan tukusta. Okei, ja sitten kun te olette hankkinut ne sieltä, ja te olette kattonut niitä monta kertaa, sitten te olette kattonut vielä niitä meidän kanssa, niin ne on myös mun suosikkileffoja, esimerkiksi Monsterit Oy. On. Se itse asiassa tuli siinä vuonna, kun sä synnyit, eli 2002, mun muistaakseni. Joo, joo. Niin, sitten mitäs muuta mä haluaisin selittää. Niin, me asuttiin Jakomäessä, sitten me asuttiin niinku ihan ylimmäisessä kerroksessa, ja sitten kerros alempana asui sellainen juoppo, ja mua aina pelotti kävellä ne portaat alas, siellä ei siis ollut hissiä. Niin aina, kun oliko se nelikerroksinen talo sitten? Joo, varmaan nelikerroksinen. Niin aina kun mä menin ulos leikkiin, niin mua pelotti ihan hirveästi mennä sen kerroksen ohi, koska mä pelkäsin, että se tulee huutelemaan mulle. Ja eikö sillä juopolla ollutkaan joku koira tyyli? Joo, sillä oli Saksan päivän koira, joka aina haukkuu, ja se oli jotenkin tosi pelottavaa. Niin siitä mulla on tullut se Saksan päivän koirakammo, joka on ehkä, no ei enää tänä päivänä ole, mutta sillä ehkä hiukan pikkasen, kun mä näen kadulla, kun mä haluankaan ulkona, jos mä näen Saksan päivän koiran, niin ehkä on vähän sillä, että
en heti mene sen luvan. Joo, ja musta on just tää, ennen kuin sä hankit just koiran, niin sä oot ollut vähän tämmönen, sä et ole ollut niin semmonen koira. En mä tiedä, siis niin, sä tykkäät esimerkiksi koiran pennuista, eikö sä tykännyt? Siis se rehellisesti on sanottuna ennen paluun, en mä ois ollut koira-ihminen, ei mua kiinnostanut koira, että mua enemmänkin kiinnostaa ihmiset. Joo. Niin ehkä mulla on tullut just tosta lapsuuden kammosta tää, että mä en... Sä et ole niin läheinen koirien kanssa, lisäksi sulla ei varmaan ollut niinku... kaveripiiristä muutenkaan silleen kauheasti koiria, vaikka sun parhaalla kaverilla nyt oli koira vanha. Joo, kyllä joillain oli koiria, mutta joo, mua vähän pelotti silloin pienempänä kaikki koirat. Yleensä myös desi-ihmiset ylipäätänsä pelkää koiria, koska Nepalissahan on paljon katukoiria, niin niitä nähdään sillain niinku... Niitä kauttaan silleen alaspäin, niitä halveksutaan vähän silleen. Ja kukur, joka tarkoittaa koiraa, niin... Siitä on jopa haukkumasana. Joo, että jos mä kutsuisin Aratia kukuriksi, niin mä haukun sitä. Joo, kukurni. Joo. Mä luulen, että sä olit sanomassa jotain. Niin, siis mulki on ollut tämmösiä, mä en tiedä, tekikö alakerran naapurin saksanpaimen koira mitään muuta kuin vaan haukkunut sulle, mutta silloin joskus pienempänä, kun äiti haki mut päiväkodista, äiti haki Uttamin ja mut päiväkodista, sitten me käveltiin yhden kentän läpi, siinä oli semmoinen hiekkakenttä, ja sitten me nähtiin, että joku koira kaiva kuoppaa toisen koiran kanssa. Sitten me oltiin äidille, että voidaan mennä silittää sitä, ja sitten me kysyttiin kanssa omistajilta, ja sitten me saatiin lupa. Sitten me niinku hiivittiin silleen itse luokse vähän, ja sitten yksi koira oli vapaana, sitten se alkoi jahtaa mua, se oli semmoinen pieni koira. Niinku. Oh. Sitten se puras mua pyllystä, se pikkukoira. Oliko se koiranpentu vai ihan aikuinen? Ei, se oli mun mielestä ihan aikuinen, mutta se oli semmoinen pienikokoinen koira kuitenkin. Niin sit se puras mua pyllystä, ja mä vaan itkin. Ja mä kuitenkin juoksin sitä karkuun aikaisemmin, missä se vaan sai mut kiinni. Sit mä vaan itkin ja menin äidin luokseen, ja sit se omistaja vaan pahoitteli siinä. Mut ei kyllä mulla tullut mitään traumoja siitä, että mä kuitenkin on, rakastan koiria, niin... Joo. Yeah. Mut niin tekikö se saksanpäivän koira sulle yhtään mitään? En mä muista, ei se varmaan tehnyt, mut se oli tietysti tosi sellainen villin tuntuna. Joo. Ja ehkä se että se omistaja oli niinku juoppa, niin sit se... Teki niin. Silleen epävarman, että hallitseeko sitä sen koiraa. Niin, en mä oikein tiedä. Jep. Olisi kiva, jos silloin olisi ollut niin kuin joku GoPro, niin sit voit katsoa näitä muistoja lapsuudesta. Mutta se oli kiva, kun vanhemmat kuitenkin otti ihan hirveästi kuvia meistä tai musta silloin pienempänä, ja meillä on niin kuin videoita paljon mun lapsuudesta. Kun taas teidän aikaa tuli digikamerat, niin meillä on tosi paljon kuvia teistä jostain digikameraan muistitikulla tai kortilla tai jossain tuollaisessa, mutta mä en tiedä, missä ne tikut ja kortit on nykyään, että ne on varmaan kadonnut. Että teistä on huomattavasti vähemmän kuvia. Joo. En mä tiedä, onko teistä yhtään videoa. Mä huomaan, ei kyllä varmaan videoita. Mut toisaalta, tiedätkö, kun mä oon esikoinen, niin sekin vaikuttaa tiedätkö, asiaan. Joo, että ottaa paljon kuvia. Ja. Koska mun niin kuin vaatekaapissa siellä alimmassa lukerossa on vieläkin ihan sikana niin kuin valokuva-albumeita. Ja siellä on niinku, että Uttamin minä ollaan ehkä niinku, mä oon ehkä 4 ja Uttamin 3-vuotias, tai me ollaan vähän nuorempia, ja niin meillä oli jotain yhteisiä niinku, että me ollaan oltu yhdessä jossain kylvyssä tyyliin, niin semmosia kuvia, ja, tai että äiti on pukenut. Mä en tiedä, miksi meillä on ihan hirveästi kylpikuvia. Ja mäkään, niitä on paljon. Sitten silloin pienempänä me hengailtiin ihan hirveästi sukulaisten kanssa, koska me nepalilaisia oli tosi vähän. Joo. Verrattuna nykyään, niin silloin se oli niin sellaista yhteisöllistä. Yeah. Ja mä just pidin niin kuin mun pikkuserkkuja niin kuin mun isompina sisaruksina. Esimerkiksi just noi pikkuserkut, Kusumdidi ja Orundada. Kuulostaa varmaan kummallisella, kun sanoo tolleen, mutta siis Didi tarkoittaa siskoa, isosisko ja Dada tarkoittaa isäveljeä. Niin mä hengailin niiden kanssa tosi paljon ja sitten oli muita sellaisia vähän kaukaisempia sukulaisia. Ja meillä oli tosi paljon, tai siis noiden kuvien perusteella ja videoiden perusteella musta tuntuu, että meillä oli paljon niinku sellaisia juhlia tai jotain. Tai niinku me tehtiin yhdessä paljon. Joo, musta tuntuu, että ei välttämättä ole ollut mitään juhlia, ne saattoi olla vain jonkun synttärit. Niin, tai piknikit. Niin, sitten vaan kokoonnuitte yhteen. Joo. Vietitte niitä, koska teitä oli kuitenkin sen verran vähän, että pystytte kokoontumaan. Se oli tosi kivaa aikaa. Sitten mun lempijuttu oli Pokemonit. Mulla oli hirveästi Pokemon-kortteja ja jotain Pokemon-vaatteita ja Pokemon-palloja ja kaikkea tuollaista.
Se oli mun ihan lemppari. Mikä on sun lempi, muistaaksä tollasista lapsuuden leffoista ja sarjoista? Muuta kuin Disneyn noin. Apua. En mä tiedä, olin mä koskaan semmonen niinku minkään tämmösen sarjan tämmönen, koska siis kuitenkin sitten kun mä kasvoin, niin Uttam oli mun niinku kaveri, ja me tehtiin Uttamin kaikkea, ja sitten Uttam saattaa olla tämmönen Pokemon-fani, tai sitten esimerkiksi Gogot. Gogoja, joo, kyllä mä tiedän Gogoja. Mulle ei ollut koskaan Gogoja. Ne oli tosi suosittuja silloin, kun mä olin pieni. Oliko ne jo silloin, kun sä olit pieni? Koska siis Uttamia minä keräiltiin Gogoja. Joo, siis ne oli 90-luvun alussa tyyliin. Oikeesti. Sitten oli niitä, siis vitsi oli monta, sitten oli niitä semmosia juttuja, semmosia spinnaushommia, että sitten Blade vai joku tämmönen. Joo, siitä on se ohjelmakin. Joo, niin me katsottiin sitä ohjelmaa ja sitten me hankittiin niitä leluja. Sitten oli kans niitä pyöreitä palloja, jos sä heitit ne ja niistä tuli joku dinosaurus tai tämmönen. Siis vitsi, näitä on ollut paljon näitä tämmösiä niinku ohjelmia pienempänä, joita on kattanut ja sitten on tullut niistä fanit. Lelu, jep. Joo, mutta ehkä mä tykkäsin Winxeistä, vaikka mä en osoittanut sitä. Mitä? Winx-klubi vai? Joo. What? Katoiko se sitä mukaan? Joo, mä katoin silloin, kun sitä tuli TV:stä ja mä olin siinä TV:n äärellä silloin. Mä katoin Winx Clubia. No se mäkin katoin silloin, varmaan TV:stä. Silloin, kun mä olin yli 8-vuotias, niin silloin se alkoi. Sinne yhtäkkiä lopetti sen. Okei, mä oon mun mielestä kattonut. Mutta saattoi olla, että tyyli Winx tuli esim. Kolmosella. Sitten nelosella saattoi tulla joku Pokemonin kaltainen tämmönen poikamaisempi sarja. Ja sitten Uttam tietty halusi katsoa sitä. Ja jotenkin mä olin niin kiva sisko, että me aina katsottiin sitä, mitä Uttam halusi katsoa. Kiva. Mutta joo, mä olin tosi pitkään ainoa lapsi. Että mä olin 6 vuotta ainoa lapsi. Mm. Sitten silloin, kun mä olin tyyli 5-vuotias, me muutettiin Itäkeskukseen. Vähän suurempaa kämppää. Varmaan muutettiin sen takia, koska äiti oli raskaana. Joo. Ja sitten mut kysyttiin, että haluanko mä siskon vai pojan, niin mä sanoin, että mä haluan siskon pojan. Siskon vai pojan? Siskon vai veljen, niin mä sanoin, että mä haluan veljen, mutta sitten sä olitkin tyttö. Joo. Surullista. Erittäin surullista. Ja sitten Uttamin kohdalla mä halusin siskon. Mä halusin, että meitä on 3 siskoa, mutta sitten tulikin poikavauva. Niin. Mut vanhemmat halusivat kuitenkin pojan. Joo, ne halusivat ainakin 1 pojan ja 1 tytön. Ja niin, ne olisivat halunneet, että musta olisi tullut poika. Ne olisivat halunneet, että musta olisi tullut poika. No niin, sekin. No, mutta en mä usko, että ne olivat yhtä pettyneitä heittomerkeillä. Että... Siis mun mielestä äiti on aina sanonut, että se haluaa 2 tytärtä sen takia, koska äidillä ei ole yhtään siskoa. Että sillä on 2 isoveljeä ja 2 pikkuveljeä. Ja ne kuulemma repi sen hiukset ja ne oli ihan kauheita. Ja raapi sitä ja tälleen. Ne oli ihan kauheita kuulemma. Ja nykyäänhän ne ostaa just sillä iPhoneja ja tällainen. Niinpä joka vuosi aina uusi. Ne ostaa aina jotain uusia juttuja. Siis kerran yksi eno, silloin kun mä olin yläasteella, se osti sellaisen digitaalisen albumin. Eli se oli vähän niin kuin tabletti ja sitten tuli kuvia. Mä muistan sen. Se oli tosi turha laite sinänsä. Niin oli. Tai et sen nykyään tee sillä mitään, mutta ehkä silloin se oli ihan cool. Jep. Okei, mihin me ollaan nyt edetty? Me ei ole mitenkään ajallisesti edetty tälleen niin kuin... Niin, eli siis mä oon nyt selittämässä 90-luvusta vielä. Ai vieläkin. Tämä on kauhean kiva, kun mä en elänyt silloin. Mutta sä sitten synnyit 2002, ja siitä 1,5 vuotta myöhemmin syntyi Uttom joulukuussa 2003. Ja se oli kyllä tosi kiva saada nuorempia sisaruksia. Musta tuntuu, että mä vaihoin tosi paljon teidän vaippoja tällä. Ja siitä musta tuntuu, että siitä mä oon niinku alkanut tykkää lapsista tosi paljon. Joo, mäkin tykkään lapsista. Ja vauvoista. Ja siitä lähtien mulla on ollut vauvakuume, jos niin voi sanoa. Niin. Mutta se on kiva, koska sit kun me ollaan niin läheisiä sukulaisten kanssa, ja aina kun joku toinen sukulainen sai vauvan, niin sitä mentiin tapaa, ja sitten kun meitä ei silloinkaan, kun me oltiin pieniä, niin meitä ei ollut mitenkään silleen liikaa. Että sitten me nähtiin kuitenkin sukulaisia silleen... regularly. Mikä? Säännöllisesti nähtiin. Miten sä sanoit regularly? Frequently. No kuitenkin me nähtiin säännöllisesti sukulaisia, ja sitten jotenkin... tuli oltua niin kuin vauvojen kanssa. Ja... Joo, siihen aikaan sitten oli tullut hieman enemmän sukulaisia Suomeen, ja nämä kaikki sukulaiset on tullut ravintoloiden takia. Et joku on perustanut Nepsku-ravintolan, sitten se kutsuu lähisukulaiset töihin. Eka niin kuin
Että ne on mennyt naimisiin, ne kutsuu miehet ja sitten vaimot tulee vuoden perässä myöhemmin. Ja sitten ne perustaa, sitten nämä uudet ihmiset perustaa uuden ravintolaan ja sitten ne taas kutsuu lisää sukulaisia. Tälleen se yleensä menee. Joo. Niin kuin. Mut joo, me oltiin tosi paljon hengailtiin meidän serkkujen kanssa silloin, kun me asuttiin Itäkeskuksessa ja meillähän oli Puotilassa palsta. Joo. Se oli tosi kivaa aikaa, koska me mentiin niin kuin lähes koko joka päivä palstaan kesäsin ja sitten äiti oli palstalla. Äidit ja tädit oli palstalla monta tuntia, ne just kasvatti jotain vihanneksia ja muutenkin niin. Tälleen. Ja sitten me lapset oltiin niinku Puotilan uimarannalla. Joo, ja sitten myöhemmin net kans tuli sinne ja sitten oli just jotain patonkia ja kaikkea hyvää ruokaa. Piknikkiä tälleen. Piknikjuttuja, joo. Se oli kyllä tosi kivaa aikaa mun joo. mielestä. Toi oli niinku kesäisin, mitä tehtiin, joo. kun lapsilla oli kesäloma. Kyllä. Sitten, hei mä olin sanoa, mä kävin pienempänä Nepalikouluun. Joo, mäkin olen käynyt Nepalikouluun. Me ollaan puhuttu yhdellä videolla tästä, että me ollaan käyty Nepalikouluun, että se oli aina perjantaisin, mä en tiedä, olikohan se tunnin vai 2 tuntia. Mäkään oikein muistaa. Ja siellä siis opiskeltiin nepalin kieltä. Nepalillahan on erilaiset kirjaimet kuin suomalaisilla, että niillä on sellaiset... Miksikä niitä sanotaan? No, eri kielet, niin sitä piti sitten erikseen opiskella. Siis me osattiin puhua siis nepalia, mutta ei osattu lukea ja kirjoittaa sitä, niin sitä harjoiteltiin joo. siellä. Ja mä aloitin aika pienenä, siis mulla ei ole mitään muistikuvaa, olisinkohan mä ollut jotain 3-vuotias. Ja sitten mä lopetin, kun mä aloitin lukion, niin mä osaan lukea nepalia. En sillä lailla täydellisesti todellakaan, että se on vähän... Tiedätkö, kun mä en niin kuin näe arkisin täällä Suomessa missään niin kuin nepalaisia kirjaimia, niin sitten mä en lue... Olisiko nostaa, pitää sanoa nyt kun äiti on Nepalissa, että tuo mulle joku nepalilaisen kirjan. Eikö sä ostanut semmoista Tapsalle? Joo, se oli, no en mä nyt sellaista voi lukea, siis se oli aakkoset. Aa, okei. Okay. En mä nyt aakkosia, se oli okay. mitä mä opiskelin joskus 3-vuotiaana. Mut siis mäkin, siis mä en tiedä minkä ikäisenä mä oon aloittanut Nepalikouluun, mut mä tiedän sen, että aina kun sut vietiin Nepalikouluun, niin mä olin mukana. Koska äiti saattoi viedä, siis silloin kun sä olit pienempi, yeah. niin äiti saattoi sut sinne. Yeah. Ja sitten mä olin mukana, esimerkiksi mun mielestä se alkoi, että se oli Malmilla aina, ja sitten yeah. se myöhemmin siirtynyt muualle. Joo. Yeah. Mutta sitten säkin kävit jonkun aikaa, mutta te kävitte varmaan ehkä maks 5 vuotta. Joo, siis mä muistan, että niinku, mä tyyli lopetin jo sen joskus 4-luokalla tyyli. Miksi te lopetitte? Koska meidän korisharrastus oli silleen... Silleen, niin kuin se oli, kun Nepalikoulu oli just perjantaisin, niin me aina, ja se oli niin kuin tällä kertaa Itäkeskuksessa silloin, kun me Uttami ja minä opiskeltiin. Ja te asuitte Länsi-Helsingissä? Joo, tai me asuttiin? Joo, me asuttiin Länsi-Helsingissä, niin me piti mennä koulun jälkeen suoraan Nepalikouluun Itä-Helsinkiin. Ja sitten me piti tulla heti takaisin Länsi-Helsinkiin, koska meillä oli niin kuin koristreenit. Joo, yeah, niin sitten se oli vaan semmoista ravaamista meille, eikä me oikein keskitytty siihen, koska sitten kun oli niin kuin harrastus ja koulu, niin sitten ei me... oikein jaksettu sitä Nepalikoulua, kun kuitenkin vaatii kuitenkin opiskelua tai tämmöistä. Jep. Ja sen takia te ette sillai osaa oikeastaan joo. kirjoittaa, ettekä lukee. Joo, mä en edes osaa niinku tyyliin kirjoittaa mun omaa nimeä. Etkö? Ehkä etunimen, mutta en todellakaan edes sukunimeä. Teidän pitää tietää Tapion kanssa opiskella samaan aikaan Nepaliin noita kirjaimia, lukemista ja kirjoittaa. Mä osasin ainakin ahkoset, muistan, että mä opettelin ne perusaakkoset, ne. Joo. Joo. Siis Nepalin kieli, tai siis se kirjoitetaan sillä lailla tavuittain, että ei ole sillä lailla niin kuin k, tai tollain, niin kuin, että se on niin kuin kokakiki. Toi on niin vähän vaikea, se on niin kuin kh, eikä pelkkä k. Tarkoitatko sä sitä? Se on k. Sä puhut nyt eri kirjaimesta, mä puhun k. Mä kun sanoit k, niin mä sanoin... mä tarkoitin k-kirjainta, pelkästään k-kirjainta suomeksi. Niin. Niin. Sitä mä tarkoitan. Mutta sitten nepaliksi on niinku K plus joku vokaali. Niin. Eli KH. Mikä KH? Niinku K ja H kirjain. Ei oo! Mitä sä selität? Ei, ai niin se jo vokaali. K! Sä puhut nyt K-kirjaimet. Mä puhun K-kirjaimet. Silloin kun mä menin päiväkotiin, tuli vaan kielistä mieleen, niin silloin kun mä menin päiväkotiin, niin mähän en osannut sanakaan suomea.
Ja sitten mä opin vasta päiväkodissa. Musta tuntuu, että aika monella nepalaisella ehkä on tollain. Paitsi yeah. jos on nuorempia sisaruksia, niin ne on vanhemmilta sisaruksilta oppinut sitten varmaan suomen kieltä. Yeah. Ja sitten mun suomen kieli parantui vasta, kun mä menin kouluun. Siellä mä aloin mun mielestä oppia paremmin suomea. Tai kyllä mä osasin päiväkodissakin suomea, mutta sitten kun mulla alkoi olemaan paljon niinku suomalaisia kavereita, ja sitten me muutettiin Itä-Helsingistä pois Länsi-Helsinkiin, niin sitten me ei hengailtu niin paljon sukulaisten kanssa, koska se välimatka oli vähän pidempi, niin sitten mä aloin hengailemaan huomattavasti enemmän kavereitten kanssa, suomalaisten kavereitten kanssa, niin mun mielestä siinä mun suomen kieli kanssa kehittyi. Yeah. Ja pienempänä, tiedätkö, kun viettiin vapaa-aikaa, niin eihän meillä, mulla ainakaan koskaan ollut mitään niin kuin, playdateja, suomalaisten kanssa, suomalaisten lasten kanssa. Yeah. Mä aina hengailin vaan sukulaisten kanssa, niin silloin mä osasin varmaan hyvin nepalia. Oot sä miettinyt, niin kun, että silloin kun sä oot leikkinyt sukulaisten kanssa silloin pienempänä, niin oottekö te... Me puhuttiin suomea nyt, kun mä aloin miettiä. Niin, mä just olin kysymässä, että puhuitteko te suomea keskenänne vai nepalia keskenänne, koska nykyään me puhutaan vaan suomea. Tälleen niin kuin keskenään. Ihan niin kuin vaan sisarustenkin kesken me puhutaan vaan suomea. Ja samoin kaikkien niin kuin, pikkuserkkujen ja serkkujen kanssa. Mä puhun kaikkien kanssa suomea, jotka osaa suomea. Yeah. Vaikka ne saattaa kysyä, esimerkiksi jos on joku vanhempi pikkuserkku, ja sitten se osaa niin kuin, suomea ja nepalia. Saattaa kysyä multa jotain nepaliksi, mutta mä tiedän, että se osaa tosi hyvin niin kuin minä suomea. Niin sitten mä vaan vastaan sille suomeksi. Niin kuin... Mutta sitten taas kaikki vanhemmat ja tämmöiset... Niin kuin... aikuiset, niin niillä mä puhun nepalia, yeah. koska ne ei välttämättä osaa yhtä hyvin sitten. Joo, nyt kun mä aloin miettiä, niin kyllä me ollaan varmaan puhuttu suomea, mutta kyllä me puhuttiin nepalia. Tai siis, niin, silloin mä puhuin mun mielestä, tää on kiva, kun me muistellaan näitä, mutta en mä sillä muista, yeah. että mä ehkä saatan nyt sanoa jotain asioita väärin, mutta sit mä mun mielestä puhuin kyllä paljon nepalia. Koska niin kuin tuolloin pienempänä ei oikein tiedosta kumpaa kieltä puhuu, kun saatte puhua esimerkiksi sekaisin. Niin kuin musta tuntuu, että pienempänä me ollaan saatettu puhua meidän serkkujen kanssa niin kuin molempia kieliä sekaisin. Esimerkiksi nytkin, kun mä puhun vanhemmille, niin mä tiedostamatta niin kuin puhun molempia kieliä sekaisin. Yeah. Vaikka se onkin vähän enemmän nepalipainotteisempaa, mutta yleensä jos joku suomalainen kuuntelee sitä keskustelua, niin saattaa ymmärtää sieltä, että mitä me ollaan puhuttu. Niin, muutaman sanan, kyllä. Joo. Yeah. Kummalla kielellä sä ajattelet? En mä tiedä, onko ajattelu, niin kun, musta tuntuu jopa, että mä välillä ajattelen englanniksi, koska nykyään mä oon ajattelen, eikö se ole outoa, koska nykyään mä oon jopa niin kun, puhun jonkin verran puhun englantia, niin kun, välillä mä puhun baalelle silleen vähän. Ja mäkin puhun baalulle englantia välillä. Joo, ja mä puhun yhden kaverin kanssa englantia ja tälleen. Ja sit musta tuntuu, että... Ja sit sulla on nyt ne kirjoitukset, niin sen takia sä oot opiskellut nyt paljon englantia. Joo, niin musta tuntuu, että mä välillä niinku ajattelen englanniksi, mutta en mä tiedä ajatustaso. Okei, mä en tiedä. Mä kyllä ajattelen suomeksi, koska se on vahvempi kieli. Joo, no niin, no, mäkin sit sanon tolleen. Siis silloin pienempänä sä saatet kulkea just siitä IT-kauppakeskus itiksen läpi, ei, koska sä menit kouluun. Joo, siis niin. Eli siis mä menin kouluun ja mun koulu on Ruskeasuolla oli silloin. Ja me asuttiin Itä-keskuksessa, niin sit mun piti mennä metrolla keskustaa. Ja keskustasta mä menin ratikalla sitten kouluun. Niin sit mulla meni matkoihin jotain tunti. Ja sä saatut mennä tämän vielä niinku yksin tämän matkan silloin joskus ykkös-kakkos. Joo, siis... Totta, silloin kun mä olin eskarissa, niin äiti saattoi silloin. Mä olin mukana. Sä olit mukana. Mä olin rattaissa mukana. Kaikki mun kaverit rakasti sua, kun ne oli sillä, kuinka monta vuotta sun sisko on? Sitten sä olit yli yhden kuukauden ikäinen. Sitten äiti yritti selittää, että se on kuukauden eikä vuoden ikäinen. Tolleen äiti varmaan me sopi vähän enemmän suomea sitten. Kyllä se osasi silloin suomea. Ah, niin kuin niillä on ollut ravintola jo pidempään. Niin, kyllä. Musta tuntuu, että mun äidin... Kieli ei ole kehittynyt se moneen vuoteen, että se on pysynyt samalla tasolla. Joo, mä oon huomannut, koska nyt me ollaan enemmän niin kuin silloin, kun äiti vielä oli tässä Suomessa. Hei, me ollaan opetettu sille slangi, me ollaan kerrottu, mikä on mamu. Joo, niin äiti sille, mä oon mamu. Ja se on vaan sille, mä oon mamu. Minä en ymmärrä mamu. Sitten se tekee sitä ihan läpällä, ettei se nyt ihan tosissaan sanoa niin, sitä kelle tahansa. Mun mä opetin sen tuossa helmikuussa tyyliin ton. Ai Nepalissa. Mä ollaan kyllä opetettu se aikaisemmin, mutta okei. No, mulla se kysyi tammikuusta, mikä on mamu. Eli mä sitten matkustin tosi pitkän matkan yksin, ja
Mä menin myös mun pikkuserkujen kanssa, koska mun pikkuserkuthan kävi samaa koulua. Joo, ja ne asuivat Herttoniemessä. Joo, niin mä menin niinku yksin niinku Herttoniemeen asti ja sinne hyppäsin metroon. Ja sitten me mentiin samaa matkaa kouluun. Mutta yksi kysymys. Ja. Silloin ei varmaan ollut puhelimia. Oliko silloin puhelimia? Oli. Miten ne hyppäsivät samaa metroa? Olitko aina silleen? Ei, kun meillä oli tietty kellonaika, milloin mä lähdin kotoa ja sitten milloin ne hyppäs metroa. Okay. Mutta mä sain ensimmäisen puhelimen silloin, kun pikkuveli syntyi. 2003. Eli, joo, mä olin ekalla luokalla. Ja mä sain sen takia, koska mä en päässyt vanhempien kanssa sinne synnytyssairaalaan, vaan mun piti asua mun pikkuserkkojen kanssa. Niin sit mun vanhemmat antoi mulle silloin puhelimeen ja oli sillä, että soittele meille sitten. Niin silloin mä sain ekan puhelimeen. Ja mä sain tosi ajoissa. Mä olin tyyli meidän luokan ensimmäinen, joka sai puhelimen. Oikeesti? Joo, kellohan nykyään, niin minkä ikäisenä lapset saa puhelimen? Musta tuntuu, että jollakin 4-vuotiailla saattaa jo joo, olla joku iPhone Pro. Tiedätkö, joku semmoinen puhelin, jolla ne katsoo jotain videoita, että se saattaa olla joku vanhempien vanha puhelin. Joo. Yeah. Että ne saattaa katsoa jotain YouTubea. Mut kela, mä olin silloin 7-vuotias ja se oli niinku... Silloin tai melkein 8-vuotias, ja silloin se oli niin kuin tosi aikaisin, että sain puhelimen. Okei, no mä sain kanssa ykkösellä puhelimen, mutta se ei nyt ollut mitenkään ekstra ajoissa. Et silloin mun mielestä kaikilla suurimmalla osalla oli puhelin, kun mä olin ykkösellä. Joo, ja silloin mun puhelimella oli kiva pelaa kaikki pelejä. Matopeli oli paras. Ja Tetris. Siihen tässä huomaa, että sä oot syntynyt 2000-luvulla. Joo, siihen aikaan musta tuntuu, että oli tosi kivoja pelejä. Niin, matopeli ja Tetris. Koska en mä nykyään jaksa käyttää aikaa niinku pelejen pelaamiseen. Mm. Mut silloin oli niinku kaikki bussimatkat tai tällainen, niin mä pelasin kaikkia pelejä kännykästä. Ja niin. Joo. Mitäs mä olin selittämässä? Niin mun piti selittää matkaa aina koululle. Okei. Mä sitten, siinä oli sillä että kun me asuttiin ihan Itäkeskuksen kauppakeskuksen vieressä, niin sitten välillä mä saatoin mennä ulkokautta sinne metroasemalle. Mutta välillä meni niinku kauppakeskuksen läpi, niin sitten yhdessä kohtaa aina oli juoppoja. Onko se sekä käyttävä tunnelimaisempi homma? Ei. Sen jälkeen, nykyään kun sä lähet Itiksen metroasemassa sinne kauppakeskukseen, niin sitten siinä on, hitsi mä en tiedä, siinä oli jossain kohtaa. Se on ihan erilainen nykyään niin se kauppakeskus. Onko siinä enää Hese? Se oli siinä Hesen vieressä. Musta tuntuu, että siinä on joku Mäkkäri tai BK, mutta siinä oli ennen Hese. Niin. Se yksi kulma siellä. Ei se ollut mikään kulma. Anyway, jossain kohtaa oli aina juoppoja ja mua pelotti aina hirveästi, että ne huutelee mulle. Mm. Ja mun mielestä ne on kyllä joskus vähän huudellut, mutta ei varmaan sillä oikeasti pelottavalla tavalla, mutta koska sä oot pieni, niin sua pelottaa aina kaikki tollaset asiat. Et jos nyt joku juoppo puhuisi mulle, niin ei mua niinku haittaisi, mä keskustelisin. Joo, mäkin olen vähän sillä, jos joku juoppa tai kuka tahansa tulee puhumaan, niin mä vaan keskustelen, koska nekin on niin kuin ihmisiä kuitenkin. Niin. Niin, mutta silloin pienempänä, kun varsinkin kun oli ujo lapsi, niin tollaset pelotti ihan hirveästi. Niin mun mielestä oli kivempi just mennä kauppakeskuksen läpi sinne metroasemalle, mutta koska siellä oli niitä juoppoja, niin välillä mä menin niin kuin ulkokautta. Ja sitten piti mennä metrolla. Ja mä muistan, jossain kohtaa, milläköhän luokalla mä olin tyyli tokalla luokalla tai kolmannella luokalla. Niin. Mä olin metrossa yksin menossa kotiin. Sitten mä olin niinku koulun jälkeen. Sörnäisen ja Kulosaaren välissä. Eli nykyisen Kalasataman kohdalla, niin silloin yksi mies yhtäkkiä alkoi puhua mulle. Ja sitten sanoi, että hei, tähän tulee pian niinku tyli 3-4 vuoden päästä metroasema. Kalasatama, ei se kyllä sanonut nimeä. Ja sitten se selitti, että tulee niinku siihen rakennetaan taloja. Että, koska siinä Kalasatamahan, missä on ne rakennukset, talot, niin siinä ei ennen ollut mitään, että siinä oli meri. Siis eikö Kalasatama ollut ennen? Ei, eikö tiennyt? Siis niinku Sörnäisestä ja suoraan Kulosaareen. Niin ei siinä välissä ollut mitään. Mitä? Tämä on niin hauskaa, että sä et mitä ihmettä? Mutta sehän on sika pitkä väli, niin kun, että sehän kestää joku sitten niin 4 minuuttia. Koska wow, 4 minuuttia. Ei, mutta kun metroasemat on silleen, niin kun suunnilleen 2 minuutin välein niin tälleen Helsingissä. Ei siinä välissä ollut mitään. Oikeasti, oli vaan merta. Ja sitten näit, niin kun, tiedätkö, oliko se silleen, että se ei ollut maan alla silloin sitten? Menikö se maan alla?
Ei se raide. Mitä se? Siis se, missä on Kalasatama-asema, niin sinne oli vaan raide. Okei. Okay. Ja sitten se myöhemmin on rakennettu se Kalasataman asema. Joo, myöhemmin. En mä tiedä, onko se tästä 10 vuotta aikaa. Tai, siis sä olit silloin olemassa, ja mä kävin jo kouluun. Mutta niin, mä muistan, kun se mies oli sillä että tähän tulee metroasema, ja tohon rakennetaan luultavasti taloja, että tuohon meren päälle täytetään, tai se meri täytetään, ja sitten siihen... Okei, noi rakennukset tuli sitten paljon myöhemmin. Sit. Joo, siis siinähän kesti tosi kauan ne rakennus. Koska noi rakennukset tuli joku 2011-2012 ehkä sen jälkeen aikaisemmin. Joo, mutta kun niillä on tietysti kestänyt täyttää joo. se meri siinä. Joo. Eikö se ole jännää, kun Helsinki muuttuu niin paljon? Jep. Ja mä sain myös vähän aikaa sitten kuulla, että kauppakeskus Kamppi ei ollut kuin vasta joku 10 vuotta siinä. 10? Se on ollut kauemminkin. Siis joku niinku, mun mielestä mä katsoin jostain, että se on tullut siihen joku 2008 vasta. Joo, siis silloin kun mä olin pieni, niin ei ollut Kampin kauppakeskus. Ja mulla ei ole mitään muistikuvaa, mitä siinä on ollut aikaisemmin. Siinä tyyli ei ole ollut mitään. Siis kui outoa, koska mä aina luulin, että se on ollut tosi pitkään, koska se on kuitenkin sillä yksi keskustan niin kuin kauppakeskuksesta. Niin mä mietin, että kuinka kauan sitten Foorum on ollut esim. Olemassa. Mun mielestä se on ollut joskus 90-luvulla. Okei, no Foorum on sen ollut pidempään. Tämän jakson jälkeen mä alan googlettelemaan kaikki näitä tällaisia. Joo, munkin täytyy, mä nyt kiinnostuin tästä Kalasatamasta. Sä voit sitten sun lapsille sanoa, että silloin kun mä olin 16-vuotias, niin sitten tuohon tuli kauppakeskus Tripla. Tripla tuli viime vuonna. Niin tuli. Puoli vuotta sitten, melkein vuosi sitten. Yep. Mutta kelaa sitten sun lapset. Kyllä kuinka paljon eri rakennuksia sitten Helsingissä on siihen mennessä, niin sitten sä voit olla sellainen, että tässä ei ollut ennen kauppakeskusta, vaan tässä oli sellainen tosi ruma Pasilan asema. Joo, vitsi, se oli ruma muuten. Niin olikin, se oli tosi tylsä. Nyt kun on Triplaa siinä tilalla, niin... Triplaa on tosi kiva, mä käyn tosi usein siellä. En kyllä shoppailemassa, vaan just Prismassa ja kuntosalilla ja kaikkea tuollaista. Joo, se on hyvä tämmöinen keskus. Joo. Hei, tästä voisi tehdä nyt kakkososan, koska mulla on ihan hirveästi tarinoita kesken jäi. Joo, mä en nyt tiedä, kuin tää oli tälleen niinku drama life, kun ei me edes edetty mitenkään tässä. Me hypättiin, me ei menty niinku järjestyksessä, vaan mä vaan aloin, kun se on jotenkin, mun ajatukset ei toimi, että mun pitäisi kirjoittaa kännykkää ylös lista, missä järjestyksessä mä meen, mutta sitten mä alan katsoa sitä listaa tosi paljon, enkä keskity sun puheisiin. Joo, ja sitten mun on vaikea niinku keskustella niistä 90-luvun asioista, kun en mä edes ollut silloin, niin se on vähän haastavaa. Mutta joo, puhutaan seuraavassa jaksossa niinku loput näistä jutuista, koska joo. Nyt me päästiin vasta 2000-luvun alkuun. Jep, mutta kuitenkin silleen, että Uttami ja minä ollaan synnytty vihdoinkin. Joo. Mutta hei, kiitos kun tulit taas vieraaksi, Arati. Ei tää sinne. Oli kiva, että meillä on tällaiset telineet. Tässä sohvalla on itse asiassa tosi paljon mukavampi olla kuin tuossa pöydän äärellä. Joo, musta toi pöytäkään ei ole kauhean paha. Ja hei, kiitos kun katsoit ja kuuntelit tämän jakson. Ja tosiaan, mä olin sanonut Netflixistä. Spotifysta löytyy ääniversio, kun laitatte hakuun desillinen. Ja YouTubesta löytyy Elisa-Malik-kanavalta videoversio, niin näette millainen setup meillä on täällä. Tää ei kyllä silleen niin... Mitä? Tää ei ole silleen sen kummempi kyllä. Ei vaan, me ollaan vaan, me ei enää istu pöydän äärellä, me istutaan sohvalla. Joo, wow. Niinpä. Ja mä vielä vähän... opiskelen tätä äänijuttua, koska musta tuntuu, että tämä äänenlaatu ei ole edelleenkään niin hyvä. Ehkä se on hieman parempi kuin aikaisemmin, mutta jotenkin äänijutut on niin vaikeita. Mä en niinku ymmärrä niitä. Niin mun pitää nyt katsoa paljon tutorial-videoita. Joo. Sä et ole tottunut käyttää tämmöisiä mikkejä, niin ehkä sen takia. Niin, tosi vaikeita nämä kaikki jutut on ollut. Mutta hitaasti ja varmasti ollaan edetty vähän pidemmälle. Joo. Mutta joo, seuraavassa jaksossa puhutaan meidän lapsuudesta lisää. Okei. Toivottavasti tämä tykkäättekö näistä meidän lapsuuden tarinoista ja osaako kukaan niinku samaistua tai millään tapaa niinku kertoa omista? Niin, lapsuuden? Mä haluaisin, joo, kertokaa tuonne YouTube-videon kommenttiin teidän lapsuustarinoita, millainen teidän lapsuus oli. Joo. Kertokaa vaikka johonkin niinku ala-asteeseen asti, millainen teidän lapsuus on, joo. Koska... mä mielelläni luen tuollaisia kommentteja, koska meillä kaikilla on ollut aivan erilainen lapsuus. Jep. Vaikka me ollaan sisaruksia, niin meillä on ollut ihan erilainen lapsuus. Ja musta tuntuu, että meidän lapsuudet olisi ollut, tai siis olisi ollut tosi erilaisia
esim. Jos meidän isovanhemmat olisi esim. Suomessa, että ne pystyisi katsoa meitä niin. Silloin, kun me oltiin pienempiä. Kun esim. Suomalaisilla on varmaan ollut suurimmalla osalla niin. Isovanhemmat. Ei varmaan kaikilla, mutta kuitenkin. Että isovanhemmat on voinut olla suuri apu niin kuin lasten kattamisessa. Koska joo, mun kohdalla oli just se, että vanhempia piti olla koko ajan töissä, niin sit mäkin olin niiden työpaikalla aina. Joo, jep. Tai kelaa, jos me asuttaisiin Nepalissa, millaisia me oltaisiin? Niinpä, mä aina miettinyt tätä, että jos me oltais kasvettu, synnytty Nepalissa, niin millaisia me oltais? Mä oisin varmaan, uskoisin, että mä tekisin TikTokkeen. Eikö? Koska musta on, että kaikki meidät sukulaiset tekee TikTokkeen, niin. Kun mä katson Facebookiin, niin siellä on aina jokainen ihminen sukulainen oli sanonut TikTokiin. Saisit varmaan tähän mennessä naimisissa. Kyllä, joo, olisin ajat sitten varmaan mennyt naimisiin. Musta tuntuu, että mulla, mä olisin ompelimossa töissä tai sitten jossain kauneussalongissa. Okei, no musta tuntuu, että sä opiskelisit jotain. Itse asiassa nyt kun mä aloin miettiä, mä kyllä opiskelisin, koska siellä niinku... Siellä jotenkin sille vanhemmat on sen verran kontrolloivia, että niin, halutaan, että opiskellaan. Jep, se on kyllä totta. Joo. Mut okay. Hei, kiitos kun kuuntelit jakson ja kuulemisiin. Moikka! Hei hei!